Katsotaan nyt, mitä sieltä Ylen kirpparilta tarttu. Mä en edes tiedä, mikä tää on, mutta... Tää liittyy jotenkin audiotekniikkaan. Ja mä olin kattovina, joo. Mä en vaan tiedä, kannattaako tätä ihan kokonaan pistää palasiksi, kun se räkillinen, minkä mä siitä kävin ostamassa, niin tää näyttää saatanan laadukkaalta. Mikähän tää värkki oikeesti on? Mutta mitä täällä on niinku tarkoitus ollut tehdä? Täällä on jotain ADA 9, ADA 8, näitä teknisiä merkkejä. Minkälaista johtoa täältä lähtee? Vittu, että olisi ollut muuten herkullista johtoa. Saatana, kun olisi ollut tollasta. Ois siellä muuten ollut yhdessä räkissä, mutta vittu, kun sieltä olisi pitänyt saada se räkki ostaa, niin ei käy ihan niin paljon tilaa. Mutta tällaista johtoa, suojat, no en mä tiedä, mä, no. Oishan se kiva, kun saisi noitten studioiden välille tällaisen letku. On muuten sit vitun kallista johtoa. Mut siinä niitä palansointimuuntajia nyt sit vittu on. Mulla on nyt 3 näitä laatikollisia. Eli se on 1, 2, 3, 4, 5. Minkäs takia tää yksi on näin matala? Onko se edes muuntaja? Ainakin 5 palansointimuuntajaa siinä on. Ja näitä on aina 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siinä on varmasti 50 ja näitä on nytte. Näitä kortteja on nyt tässä niin on ainakin näitä on nyt saatana. Vittu, kun mulla on toi näköinen huono. Mä en tahon nähdä, mihin kohtaa tää kuuluu mennä. Noi, nyt se on siellä. Pistetään vaan parillakin. Ettei kannon aika. Ne maksaa 100 € kappale, saatana, noin muuntajat. Tässä on 50 muuntajaa. Tosin tää on vitun vanha värkki. Tää on jostain... Kenenköhän tekele tää? Täällä ei ole mitään tyyppikilpeä missään. Olisi kiva tietää, mikä tää oikein viro. Onkohan tää Yleisradion omaa tuotantoa? Helvetin hyvin on koteloitu ja kaikin puoli toimii. Mennään katsoa lisää. No siinä on nyt toinen samanlainen. Katsotaan mitä... Siellä on ihan sama meininki. Katsotaan tosta yksi maistiaine. Joo. Siinä on toiset 50 palansointimuuntajat. Niitä on nyt 100 ainakin tossa. Että... Tässä on nyt varmaan mun harrasteeksi. Mä luulen, että... Mä en tiedä, mitä nämä kortit on. Mä en pura näitä. Mä voisin sen verran tehdä, että mä en näin montaa tarvi, mutta oli pakko ostaa tää koko vitun nippu. Mä voisin kenties osan pistää myyntiin. Mä en tiedä, paljon niistä kehtais pyytää, mutta mä irrotettuna ne myyn. Ne on jotain 50-100 kappale tuo luutena. Mun mielestä tällaisesta voisi pyytää 20 kappale. Mä en rupea siis mitenkään rosvoomaan, mutta mä ajattelin, että ton hakureissun kulut saisin maksatettua jollain muulla. Muuten mua ei toi joppaamispolitiikka kiinnosta vittuakaan. Tai sit vaihto joku järkevään tavaraan. Sekin tietysti menee, että jos jollain on, mietin juuri mitä minä tarvitsin. Mutta nyt niitä muuntajia on, siinä on ainakin 100 kappaletta palansointimuuntajia. Vähintään ne on 50 kappale, mutta voi olla, että on uutena 100 kappale noin, että aikamoinen satsi on ne muuntajaa. No siihen nyt tuli sellainen, täältä mä näin, täällä oli pari palansointimuuntajaa. Mutta tää niinku näyttää siltä, että tätä ei varmaan kannata ehkä pistää vielä palasiksi, että katsotaan nyt mitä siihen sitten tulee.
Hyvä kama sieltä Yleltä löytyy kyllä. Tai siis Ylellehän tää on kyllä roskaa ja rasitetta, mutta no niinku harrastelijalle tää on niinku hyvää kamaa. Sitten tuli tällainen CD-soitin, en nyt tähän tämän päivän lähetykseen sitä ehdin laittaa, mutta tollanen DN2000 FMK2. Täällä on virtakytkinkin tälleen suojattu, ettei vahingossa hipase sitä pois päältä. Ja sitten tän ohjauspaneeli on tällainen. Käyttöönhän tämä tulee. Ja nyt ei oikein ole valoa, mutta toi yksi tietokone tuli siitä ja sitten on toi Pena 3, sille ei kyllä tee mitään. Vilkasella mitä siellä on sisällä. Sitten tuli pari monitoria, noita tarkkailumonitoreita. Sitten tuli tällaisia pitkiä listoja. Siellä on pelkkiä antennirasioita, 8 kappaletta, mutta tuossa on laajakaistainen vahvistin. Siemensin AKM838, niitä on 2 kappaletta siinä. Ja itse asiassa muuten ilmeisesti tuolla syötetään sähkö tän, joo, kyllä. Ja täältä todennäköisesti löytyy haarottimia. Tää on muuten semmonen hyvä malli, tässä on kahva. Tätä pystyy kantaa. Kiinteistöosaston. Mä en tiedä mihin näitä on Yle tarvinnut, kun nää on ihan selkeästi siirrettäviä. Näitä pystyy kantamaan tuolla kahvalla. Ja sit siinä on jännitesyöttöjä. Eli siihen vaan sitä sähköä ja homma rokkaa. En tiedä. Pitäisikö tonne toiseen päähän? Pitäisikö tehdä yksi isompi tällainen laite? Purkaa vaikka toi toinen ja viedä se metallin keräykseen ehkä kenties. Ja laittaa tänne toiseen päähän tällainen. Mä luulen, että sen voisi saada tollasen sähköpistotteen tännekin päähän. Ja tää voisi olla ihan jees siinä kohtaa. Sitten tosiaan pari tällaista tarkkailumonitoria ja sitten tollanen laatikollinen tuli tuota, ne maksoi euron kappale, saatana. 10 kappaletta ostin tällaisia eurolla. Ja nää on vielä tätä vanhaa mallia, tää on niinku oikeesti sitä kunnollista muovia, että tää niinku kestää elämän erilaisissa vaiheissa. Sitten tuli tämmönen surround decoder unitti, että mitäs täällä on, minkälaisena täällä tapahtuu tää homma. No tietysti balansointuna niinku pitääkin, ei kai myö ihan paskaa nurkkiin aleta haalimaan, että jonkinlaista laatua täytyy yrittää pitää yllä. Sitten tuli tällaisia näyttövaloja. Täytyy tutkia, että mitä tähän saa, esimerkiksi vaikka tekstin lähetys, jos haluaa. Mikä vittu toi? Mistä tämä tuli? Miksi tänne on tullut tällaista? Mut sit tosiaan näitä sähköjohtoja. 10 kappaletta. No maksa tosiaan euron kappale, että ei ollut hinnalla pilattuja. Ja näitä tosiaan on nyt sitten näitä. Tähän saa tekstin pyörimään. Kaikki nää ja se yksi matkatelkkari niin oli 80, kun siihen meni, että balansointimuuntajia 100 kappaletta ja tuolla on muutama vielä mukana. CD-soitin 10 kappaletta noita, sitten toi Dolby Surround juttu. Sitten tuli vielä tällaisia liittimiä matkaan, että kyllä mä luulen, että tossa oli niin sanotusti rahalle vastin, että